tulee olemaan 18 maakuntaa, jotka on merkittävä toimija pelastustoimessa, koska pelastustoimen tehtävä siirtyy sinne ja sitten nämä 5 ensihoidon keskusta. Että totta kai nämä 12 on niin merkittävä, mutta mä kyllä painottaisin tätä lukuja 5 ja 18, koska meillä on 18 maakuntaa ja sitten on nämä 5 ensihoitokeskusta ja sitä yhteistyötä niiden kanssa tiivistetään. Tarastin perusperiaatehan toteutuu, eli sitä haetaan hyvin tiivistä yhteyttä tämän ensihoidon kanssa, mutta ensihoito on nimenomaan 5 yhteistyöalueen tai ERVA-alueen puitteissa järjestettyä, eikä 12 sairaalan. Sairaalathan ei ole mitään alueita, ne on vain sairaaloita, että alueita on siis joko 5 tai 18. Tämä uudistus kokonaisuuden kannalta sikäli merkittävä, että tässä halutaan entisestään syventää pelastustoimen ja sitten tämän terveydenhuoltoon kuuluvan tämän ensihoidon sitä tiivistä toiminnallista yhteistyötä. Eli me nähdään niin, että se hätätilanteessa tämä asiakkaan ihmislähtöinen palvelu lähtee jo siitä ensivasteesta ja silloin pelastustoimi on niissä tilanteissa, missä on tämmöinen henkilövahinko tai sitten sairastuminen siellä taustalla, niin on sitten yksi toimija sitten siinä palveluketjussa, joka sitten toimii kokonaisuutena. Sitä muuta, niin pelastustoimen niin sen oman erityisen vision mukaista toimintaa, niin viedään sellaisena eteenpäin ja pelastustoimessahan tässä haetaan tämä nimenomaan operatiivisen toiminnan vahvistamista ja sitten sitä, että tämä hallinto kevenisi ja sitä kautta pystyttäisiin saavuttamaan myöskin kustannussäästöjä, itse kustannusten kasvuhidastumista, ei leikkauksia, vaan kustannusten kasvuhidastumista. Eli pyrkimys olisi, että pelastustoimi olisi entistä ketterämpi ja enemmän operatiiviseen toimintaan kykenevämpi ja keskeinen osa tämmöistä laajaa turvallisuuskäsitystä. Valtionohjaus sekä vahvistuu että muuttuu. Siis valtionohjaus tulee tapahtumaan näiden maakuntien ja sitten pitkälti näiden järjestämisvastuussa olevien maakuntien tai sitten tämän ensihoidon keskuksen kautta, siltä osin on kysymys siihen liittyvää toimintaa. Eli se valtionohjaus sitten on sopimuksellista ja se nimenomaan korostaa tätä maakunnan roolia, mutta se myöskin tiivistyy siltä osalta, että jos kansalaisten peruspalveluiden turvaaminen ja tämmöinen yhdenvertainen palvelu edellyttää sitten yhtenäisyyttä tai jotakin tietyllä tyyppistä ratkaisua, niin meillä on sitten lakisääteiset edellytykset hoitaa se nykyistä paremmin. Mutta sen täytyy vain koskea ainoastaan niitä asioita, joissa meillä on todellinen tarve tämmöiseen yhdenmukaisuuteen, yhdenvertaisten palveluiden saatamiseksi, että muuten meidän täytyy kunnioittaa sitä maakunnallista itsehallintoa ja maakuntien mahdollisuutta järjestää asiat tarkoituksenmukaisella tavalla. Pelastustoimen rahoitus tulee kiertämään maakuntien kautta, eli maakunnat saa yleisen valtionosuuden, jossa on niin jyvitettynä sinne sisälle myöskin rahoitusta pelastustoimen järjestämiseen ja sitten maakunnat rahoittavat sitten tätä pelastustoimintaa, joka organisoidaan tämän 5 yhteistyöalueen puitteissa. Pelastustoimea koskee sama säästötavoite kuin koko sosiaali- ja terveydenhuollon sektoria, eli enintään 1% menojen reaalinen kasvu, ja se johtaa siihen 48 miljoonan euron säästöön, joka on laskettu, ja silloin tavallaan tämä hitaampi menokasvu tullaan viemään tähän rahoitukseen sisälle, eli käytännössä tarkoittaa se, että aikaisempaa vuosia niukemmin niin tullaan tekemään näitä menojen korotuksia kustannuskehityksellä. Järjestämistehtävä ja se, että tämä meidän ensivastetoiminta niin toimii, niin tämä kyllä ymmärretään nyt tämmöisenä yhteiskunnan varautumistehtävänä. Tämä on julkisen vallan roolia, mutta sen sijaan siellä yksittäisiä semmoisia suoritteita, joku voi puhua alihankinnasta, niin sitä on tarkoitus käyttää. Kyllähän tässä on tarkoitus hyödyntää markkinamekanismia viisaalla tavalla, eli se julkinen valta vastaa, julkinen valta huolehtii ja järjestää, mutta sen tehtävän puitteissa sitten julkinen
julkinen järjestäjä sitten kilpailuttaa niitä palveluntuottajia, jotka on sitten myöskin täydentämässä sitä julkisen sektorin omaa tuotantoa ja myöskin kirittämässä sitten sitä julkista sektoria kustannustehokkaisiin ratkaisuihin. Tämä koskee nimenomaan tämmöistä ensivastetta ja kiiretoimintaa. No, sitten on tämmöisiä asioita, missä esimerkiksi pelastustoimilla on ollut näitä erilaisia tämmöisiä enemmän palvelusuuntaisia mukaan lukien potilaiden siirtokuljetuksia. Nämä on sitten tietysti enemmän markkinaperusteista palvelua ja siellä yksityisen sektorin rooli on kasvava. Ajatellaan semmoista osallistumiseen ja osallisuuteen perustuvaa yhteiskuntaa, niin erilaisilla tämmöisillä vapaaehtoisilla järjestötyöllä on roolinsa. Ja sitten itse näen kyllä vähän haasteena sen, että tässä sopimuspalokuntakentässä, että löytyykö sitten tavallaan tämmöiselle vapaapalokuntaperinteelle sitten jatkajia, kun tapahtuu sukupolvenvaihdosta, että se tulee olemaan niin kuin sitä kenttää muuttava seikka ja myöskin sitten tulee olemaan vapaaehtoispuolella myöskin haaste saada niin kuin jatkumoa sitten sille vapaaehtoistyölle, mitä on tehty. Mutta jo tälläkin hetkellä niin sehän on semmoinen täydentävä osa tätä kokonaisuutta ja näkisin itse, että sen tyyppinen rooli silloin tulevaisuudessa, mutta se on luonteeltaan täydentävä ja tietysti tietyt asiat on ammattilaisten tekemistä, mutta kyllä me tätä vapaaehtoistyötä tarvitaan jatkossa. Sen sisältöä pitää kehittää ja iso haaste on myöskin, että mistä me saadaan tulevaisuudessa sinne myöskin vapaaehtoisia.